Nopein ja helpoin tapa aloittaa pizzaloven pelaaminen on pizzaparty. Kaikille pelaajille jaetaan 5 täytekorttia. Omat kortit saa katsoa. Ja peli alkaa, kun ensimmäinen pizza käännetään pöydälle näkyviin. Nyt kaikki pelaajat saavat samanaikaisesti valmistaa tätä pizzaa. Pizzan valmistaminen tapahtuu siten, että alkuun ei keskitytä lainkaan pizzassa oleviin täytteisiin, vaan pelkästään kortin kulmissa oleviin numeroihin. Nyt minun pitäisi löytää omasta kädestäni 10 jollain laskutoimituksella. 5 kertaa 2 on 10. Käytetyt täytteet poistetaan pelistä ja pizzan valmistanut pelaaja saa pizzan itselleen pisteeksi. Nyt uusi pizza käännetään pöydälle näkyviin ja minun tehtävä on äkkiä täyttää käteeni 5 täytekorttia. 3 plus 5 on 8. 2 plus 7 on 9. 1 plus 9 on 10. Näin jatketaan, kunnes pizza tai täytekortit loppuvat. Tämän jälkeen lasketaan pisteet. Valmistetuista pizzoista pelaaja saa itselleen pisteitä. Tavallinen pizza on 1 pisteen arvoinen, 1, 2, ja sydänpizzasta pelaaja saa 2 pistettä, 4 ja 6. Kierroksen voittaa pelaaja, joka saa eniten pisteitä. Koko pizzapartin voittaa se pelaaja, joka voittaa ensimmäisenä 3 tai vaikka 5 kierrosta.